Se nyt se tulee siihen etutolpaan, tulee vaarallisesti! Ja se Lahti aika samanlaiseen taktiikkaan. Haminen ja vasemmalla laidalla aivan täysin vapaana Santeri Hostikka, jonka ensimmäinen kosketus kyllä sen verran heikko, että siinä on... Onobi ottaa tämän purkupallon ja pallo edelleen keltapaidolla. Jaite. Salami Pel kanssa pelaa hyvän seinäsyötön, mutta Jaitehin Koskuningas driplailee. Syöttö laitaan kuitenkin, siihen pääsee Ääritalo väliin. Jaite. Nopea. Pallo tuonne selustaan Salami. Älä vastassa hauhia. Salami lähtee do something.
contre le pareil, il est passé. Le double contact, en retrait, c'était bien fait avec Benoît Barreau dans la trajectoire de ce centre à la mauvaise relance. Gambienne, ça va revenir vite avec Siani. Pas sur point d'endroit. Le Cameroun est plus vigilant à réagir cette fois. Plus prompt à réagir plus exactement. Là, elle sera bien exploité ce ballon par GT. Done, Jaita.